Tässä olisi hyvä spotti. Kun se on iso. Varo, siinä on niitä kiviä tosi pahasti. Kun mä katsoin, että nyt se lähti. Joo, mä näin. Eikä, taasko mennään? Ei jumalauta. Kunnolla juoksussa. Ei vittu, se on iso. Yes! Vittu mikä kala! Jumala. Vittu mikä visu! Eikö me tää tämmöistä tultukin? Yes! Mähän sanoin, että se on se sun 10 paunanen. niin sama ennusti. Vittu, missä vittu kaunis, se missä on nätti kala. Näytä perhoa. Very simple. Vittu mikä kärviäinen. Vittu, yes! Ota nyt pienet tuuletukset vielä loppuun. Yep. Yes! Haha! Oi. Suhteellisen laiska kala. Vittu, sillä on toiset siimat suussa. Ei, kun onks sulla kaksi perhoa? Joo. Hienosti näki, kun se tuli. Näkyy toivottavasti kamerassakin, kun se tulee tuolta. Joo. Kyllä itse lähti kanssa sivulle ja itse kanssa pääsin näkemään. Välillä tuo tuuli teki aina semmoista kunnon rissille, että ei nähnyt mitä se kala tekee, mutta tossa otissa onneksi oli hyvä näkyvyys, sekin kun se tuli hakee perho kohti kääntymään. No, aloitus anyway. Oi. Elää huoli, kaikki on nauhalla. Kato. Noin. Hyvä. Ei saatana. Ollaan North Canterburyn alueella Urunui-laaksossa ja Lake Seppard, yksi ehdottomasti mielekkäämpiä taimenen stalkkausjärviä, mitä Uudesta-Seelannista löytyy. Meillä on olosuhteet aika kohillaan, ei paljon tuule ja aurinkokin vähän pilkahtelee, niin kruisailevat kalat kyllä saavat tuta meidän iskumme. No niin, mikä se olisi paikallisoppaan näkemys nyt tästä tehokkaimmasta kalastustekniikasta? No, mielekkään tekniikka meikäläiselle on kyllä pintaperho nymfikombo. Elikkä etsitään ensin kalat ja tarjotaan pari eri vaihtoehtoa niille. Suuri osa yleensä nousee pintaperhoon, mutta ei välttämättä kaikki. Ja niille sitten annetaan se nymfi optioni. Tehokkainta varmaan olisi laittaa nymfiä, liitsi tai mato, eikä mitään pintaperhoja, mutta jos niinku hauskaa kalastusta haluaa, niin pintaperho jonkunlaisen uppoavan kanssa keskenään, niin suuri osa kaloista saadaan koukutettua, kunhan niitä ei vaan säikytellä ennen kuin ollaan saatu perho siihen näköiselle. Enjoy!
What's gonna happen? Löps. Hyvä haavipena. No niin. Nyt on savustuspussiin täytettä. Nyt on ranta saavamiehiä täynnä. Mulla vaan yksi. Taimenta pataan. Taimenta pataan kuule. Vihriä ja taimenta ruvut. Vittu minkä näköinen. Oikein hieno. On mainaa hieno. Ai, sä meinaat ottaa sen tästä vai? Kiitos. Perhana nymfiä laitoa varmaan joku 15 kertaa, se ei mitään. Eka heitto madolla. Tällähän on virtaa. Jumalauta. Vittu, tää oli hieno. Oli ihan saatana. Tää nyt saatana sinne mee. Vastaanko siitä rantaan? Tää on nätti kala. Ihan perun nätti. Rock and roll! Sillä lailla. Tuo kyllä pelasti vittu päivän. Vittu, se oli nätti. Oli. Kaikki nauhalle. Ei saatana. Meidän vähän ylemmäs. Yes! Tällähän on energia. Mä katsoin jo, että se lähti niinku pois, mutta se ampui suoraan sun perhoja kohti. Joo. Eikä. Ei. Markus! Mitä täällä tapahtuu? Kalahomo! Vittu! Noin. Missä se on? Vittu mikä haavi. Ei, kato. Otan. Ota tämä. Noin. Kappas. Another dry fly try. Jes, täydellinen heitto. Otta, nouse, otti pinturi! Yeah. Yes. Woo! Oh yeah, oh yeah! Mahtavaa! Vittu! Se on se äijän pinturi, 70-senttinen, mikä oli tilattu! Ei se kaukana ole! On, no, se on ihan pitun iso kala! Vittu, se oli hieno! Ihan vitun nätti! Energiaa näkyy olevan. Ei vittu! Ja se on suorilla. Hämmentävä olisi ollutkin, jos sille olisi tarvinnut jotain ihmeempiä kikkoja tehdä. Mikä perho? Rokerkka. Sillä lailla. Siis oli hieno, katso tuolta penkalta ja näki sen ja siis kun nätti setti. Suht aktiivinen. Oli aivan huippu, että rupee noita pinturikaloja löytyy. Kyllä, mä heti kun keli lämpenee. Kyllä. Vaija Riverin laaksossa tämmössä 3-4 päivän kalastusvaellussetille. Tässä yritetään
pakata mahdollisimman kevyesti romua matkaan. Ruokaa nyt väistämättä rupeaa tulemaan aika paljon, kun 4 päivää tuolla on selvittävä. Pari tuntia melkein ajeltiin tuommoista todellista körrytystietä perille, ja tässä me päästään käytännössä heti aloittaa kalastus. Joki on ollut pitkään tulvassa, värjääntynyt nyt edelleen joissa vielä vähän väriä, mutta kuitenkin sen verran alkaa olla kirjastumaan päin, että kyllä me tuolta näitä kaloja löydetään, ja siitä voi olla varma, että näitä kaloja ei ole ihan hetkeen häiritty. Viimeiset 5 päivää vähintään on ollut joki siinä kondiksessa, että ei ole ollut mitään mahdollisuutta kalastaa, että niin kuin sehän sitten aika kohillaan. Pari pyöräilijää ollaan nähty tässä matkan varrella, kalastajia ei ole näkynyt joella pyöräilijöiden mukaan, eli saattaa olla niinku right on spot. Saa mitä käy. No jes! Vittu, se lähti, kun se streameri tippui veteen, niin se ampui 5 metriä siihen kiinni. Oliko tää se isoin? Oli! Ainakin näytti siltä, se on ainakin siinä se lillu. Mitä? Tämä ei näytä iso. Ai no sit voihan se olla, että se oli joku pienempi, mutta siinä se iso ui just. Hienosti sanoit, että joku tuli ainakin. Väkevä kala, mutta niinku mikään jättiläinen päivä. Sit se ei oo se iso, siinä meni muutama eri kokonenkin. Aika pallo. Vittu se ampui sen kimppuun, siis aivan kauheella vauhilla. Meinaatko, että se rupeaa olemaan valmis vai? Hienoa spottausta. Ei se ihan helpolla tullut. No ei, kyllä sitä sai kiusailla. Hienosti. Rock and roll! Hyvä, kun äijä huutaa, mä en tee mitään. Sit äijä huutaa kuin hinaa, ja mä olin, että no kai se on vittu pakko vetää vastaisku, vaikka mä mitään tunne. Vittu 3 metriä sivuun ja palakonen suu kolahti, niin ei epäilystäkään. Että kun huutaa, että ottaa, niin mitään tapaa. No ei, kun mä oon tottunut siihen, että ei saa vetää vastaiskua, että se on pahi juttu, jos sä vedät vastarin liian aikasi. Vittu, että on nätti kala. Rock and roll! Mikäslaista aarretta sieltä löytyy? Tämmöstä pikku tammulia. On maagi. Tammulilla on aika tuossa suupielessä toi ruokatavara. Ei meidän semmonen väärää kurkkuu vai? Joo. Taitaa muuten olla joku toinenkin perho sillä suussa. Jotain silloin tuossa reunassa. Niin on. Alright. Sillä lailla. Toista rock vaan. And roll. Noin. Helvetti, kun tuo on pikkusen suun ulkopuolelta tuosta jostain pään sivusta, niin pitun vaikea kammeta sitä rantaa. Ei oo mikään iso, mutta heti kun on vähän sivusta kiinni, niin tuntuu, että ei sitä saa saatana tulemaan. Mä en ole niin kovaa kuin vaan ikinä uskaltaa. Nice! No niin, toinen päivä vaijalla saatiin alkuun. Alkuunsa käytiin katsomassa vähän noita kurkipätkiä tuolla aivan tyhjää. Helvetin hyvän näköistä siellä syvällä olisi minnekään ei oikein taho päästä vuorekauriit korkeintaan. No, sitten niin normipätkää lähdettiin katselemaan ja olisiko ollut kolmas semmonen täytyy-spotti, mitä tuumailtiin, niin siellähän se ensimmäinen kala möllötteli. Pientä epätoivoa oli alkuun ilmasta, mahtava täällä olla perkele yhtään kalaa, kun oli niin hiljasta tuossa alempanakin eilen. Ei kaloja nähnyt, mutta kyllä tää nyt jotain toivoa antaa tälle päivälle. Katsotaan. Ota! Yes, noin! Tuli se! Vittu! Tuli pitkän matkan perässä.
Morjes! Se oli nätti! Ei! Perkele! Vittu, toi oli hieno! Se on ihan uskomattoman kaunis taimen. Ei vittu! Sieltä otti toinen kala. Vielä nopeasti alas, niin saat sen toisenkin vielä sieltä. Perkeles. Kinnusen poika pääsee juokseen. Joo. Ainakin nätti silvery pinta tuolla. Tai tuo tossa näytä miltä ihan jäätävän isolta. Ei. Näyttää melkein kirjolohelta. Pakko olla jostain kyljestä kiinni. No siltä tuo, kyllä tuo vääntö vaikuttais. Käyt sä ottaa sen, mä vittu tää vapa menee poikki muuta. Joo. Minä vaan kamera päälle, jos menet vaan alavirrasta, mä yritän vetää sen pään pintaan, mikä ei ole tosi nyt kovin helppoa, kun se... Ei! Menikö siima poikki? Tapsit poikki. Pekele! Siinä olisi ollut kuvauksellinen taime. Sivutapsi poikki ja se olisi isommassa perhossa. No mä vedin ihan liian lujaa. Ja siinä voimaa oli takana. Damn. Unlucky sign! Uutta vaan. Ensimmäinen päivä vaijaolla ohitte. Vähän puolikas päivä ja osittain sateessa ja pilvisissä kelissä, mutta iltaa kohde kovin kirkastu. Valitettavasti tuosta kirkkaasta taivasta ei tänään sinällään kalastuksellisesti päästy nautiskelemaan. Yllättävän vähän löytyi joesta kalaa. 3 kalaa tai 4 kalaa nähtiin ja 3 kalaa koukutettiin kuitenkin ja 2 rannalle, sinällään ihan ok onnistumisprosentti.
Mennään nyt illalla käydään vielä siltapuolista kokeilemassa myrkyä. Katsotaan, olisiko se hiiri vai minkälainen öttiäne. Ihan se tänään tulee purasemaan, mutta purasemahan se tulee. Otetaan vähän iltapalaa ja sitten lähdetään koitokseen. Otteeksi? Yes. Ahaa, loistavaa. Tuli hienosti hakee, ihan jäätävällä vauhdilla. Ihan selkeä joo. Noin! Loistavaa! Hieno aloitus päivään! Yes! Box! On muuten aika nätti kirjolohi. No vittu, toi on hyvässä kunnossa. Jumalauta, mikä pötkö! Perkele! Sieltä se haki pinkkikuulosen perho. Eikä mennyt edes tuota sivuperuke poikki. Vittu, toi on rouheessa kunnossa. Vittu, se meni! Kun mä katsoin, että ei se on niin iso, että niinku, miten se voi vetää noin paljon. Heitto on aika just kohilla. Tulee menee ja otan. Menee hyvin. Yes! Noin! Yes! Ai että! Äijä on kone! Ei kelvannut pinturi, mutta nymfi sentään perästä uppos. Oh yeah! Ei ole toistaiseksi ainakaan mitään taistelija-elkeitä tää osoittanut. Ja täällä 16 käreillä ei kärsi uskalla ihan hirvetä painetta antaa kuin toisen kepillä. Päivä aloitettu meikäläisenkin osalta. Ei ole ihan niin läski kuin Santerin kirjolohi, mutta ihan hyvä aloitus päivään. Siellä on teikäläiselle siellä poolin yläpäässä sitten monsteri ottamassa rannassa. Reilu 60 senttinen päivä avaus. Vähän laihakka kaveri. Mutta lähdetään hakemaan vielä niitä trofeita tälle päivään. Katsotaan, josko se vielä koko kasvaisi. Kiinni! Yes! Ai ai ai! Oi! Yes! Loistavaa! Tose haki hienosti sen. Nyt on sit niinku nirinaru perukkeiden ennätys. Ja vielä just... Mitä? No hei, yritän nyt näillä sit vetää yhtään mitään. Irtos pinturista ja nymfis pyrstästä kiinni. Joo, no voidaan yrittää, jos äijä ottaa tän mun haavi ja mennään niinku. Tää mitä kävi, menikö koukku oikoseks vai? Ei jos menny. Irtos vaan. Täällä ollaan Markuksen keittiössä. Sen. Markus täällä näyttää
miten tehdään ravitsevaa ja herkullista evästä vähäisistä ruokavaroista. Herkullisesta en ole varma, mutta kaloriaa täältä joka tapauksessa on irtoamassa. Mitäs herkkua meillä nyt tänään tarjotaan? Täällä on macaron and cheese, kurkki kanan rinnan kanssa varustettuna. Teriäkin maustettuna kanaa ja sinappimajoneesi maustettua kanaa. Ja sitten jos ei ole riittävästi makuja, niin meillä on sitten vielä nuudeleista säästynyt semmoinen hot sauce. Että, makujen fantasiaa voisi mennä jopa sanomaan tästä sauksesta. Pari mäkärääkin taisi mennä tuonne soppaan. Ja ekstra proteiinia siellä on tarjolla 10. Jotta voidaan kohta antaa kommenttiraitaa, että miltä se oikein maistuu. Miltä se näyttää? Niin, kukaan ei varoittanut, että tässä jokilaaksossa näitä mäkäröitä olisi niinku ihan vähintään riittävästi. Sä ennustet kyllä lupas mäkärötöntä aikaa, mutta jotain meni tässä vähän pieleen. Ei nyt ainakaan länsirannikolla olla. Päivä 4 aamu. Aurinko paistaa edelleen. Hieno keli. Herättiin vähän aikaisemmin. Markus paino kalaa jo. Tuolla se vipeltää. Kohta lähdetään ottaa mittaa Eda Flatsin taimenista, jotka eilen otti vähän niskalenkkiä meistä. Vehkeet viritetty uudestaan ja miehet uutta intoa täynnä. Nyt rupeaa tapahtuu. Joku 5 kertaa tiputin se skörmin sen nenän, että lopulta se... Nyt se sit alkoi rokkaamaan, kun äijä tuli. Menee puolustusasemiin tonne. Joo. Se on hyvä, kun nuo pystyy uimaan takaperiin. Joo. Se koko ajan yrittää vetää tonne pakille. Noin! Ase saatana onkin. Ase saatana onkin mies. Yes. Trofi-alueelta ankerias. Trofi-ankerialta 90 senttinen aina. Vähintään. Voi olla metrinenkin. Vittu mikä meto. Hyi helvetti. Mene vähän polvilta tässä. Siitä. Onnellinen sama mies. Vittu mikä mötkä. No niin, alluankerias, olette vapautettu skörmin kalajuonesta. Olkaa hyvä. Reissun suurin kala! Jee! Yeah. Onko se kala muuten virallisesti? Oh. Ei ole perkele paikalla. Tässä käynyt. Tai jopa tänäänkin ongella. Venittää kalat. Meillä tässä on 2 päivää rauhaa. I don't know. Ei se auta kirkkaan matkaa. Katsotaan vielä seuraava siltapuoli tuolta alempaa matkalla ja sitten Hanveria kohti. Ja ehkä joku herkku illallinen pizza tai tiedossa. Suikokin maistuu. Tulee joku kala.
Ai saatana, otti pinturi! Aika makee! Jumalautaa! Noin! Ei vittu! Vittujen kevät! Oi! Noin! Kaunista! Nyt tulee hienoa kuvaa, kun se on tässä näin matalassa. Nyt se yritti mennä tuonne penkaalle kyllä. Ei vittu. Tää tohon hitaampaan virtaan se, niin just voit ottaa sieltä alavirrasta kuvaa ylöspäin. Joo, se on kalapäivä niinku tältä osin. Aika lailla paketissa Almariverillä ja tässä nyt taustalla näkyy jokipätkä, jota tänään kalasteltiin 5 kilometriä suurin piirtein. Oli tietä pitkin paluumatka, eli semmoinen 6-7 kilometriä katettiin tuota jokea ja sieltä muutama kalakin bongattiin. 6 kalaa käytettiin rannalla ja sössittiin aivan liian monta ja jokunen siihen päälle vielä saatettiin ehkä nähdäkin. Ja aika monta todennäköisesti missattiin. Yllättävän hyvä kokemus. Mun lähtökohtiin nähden piti olla pilvistä ja kylmää. Aurinko ihan kivasti paisteli päivän mittaan ja sanoi, että oli jopa lämmintä välillä. Ja tästä ollaan suuntaamassa etukäteen valitulle leiripaikalle jokirantaan. Paistellaan siellä entrecoteen pihviä ja maistellaan punaviiniä ja rommia ja kintoniikkia ja kaviaa ja toisenlaista kaviaa ja sitten ehkä pestää hampaat ja poistetaan. Nyt pitää ottaa huomenna kippuja ja yritetään sitten kalastella. Jatketaan vartta vielä vähän ylöspäin aamusta. Hyvä! Noin! Ja pintaperho! Makosa, makosa, makosa!
Oi vittu! Vittu! Jee! Ei vittu! Vittu, tuolla se oli rannassa. Aika maagoosa! Oi saatana! Mihin vittu mä tän rantaa vee? Siihen rantaputamaan, tai paristaa metriin alle. Ai ai ai! Vittu, ohi meni! Just hyppäs ratkaisevalla hetkellä suoraan haaviin yli. Tiesi mitä tekee. Oi! Aika lennosta meni, ei meni se sinne. Pintaan, mutta yritin kuitenkin. Hienosti haavittu box. Mitkä olihan, fiilikset? Olihan se mukava fight, aika makea paikka, mistä räsäytti pikku backwaterista. Aivan stillistä veistä. Ja... En nähny sitä tota kingiä. Nyt on! Woo! No tää on pieni. Joo. Mä vaan nyt katsotaan sitä vapaa. Ennen. Kato. Syvällä on Markus on poskessa. Yes. Jee. Joo. Kyllä. Sitten se tuo. Pikku hiljaa. Ei tuo sinne hirveä iso. Ei se on niin iso, se vaan näytti. Kyllä se hyvin antoi kenkää. Kyllä se antoi kenkää, joo. Mahtavaa. Ai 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 ai, karambaa. Vieläkö se lähtee vai eikö lähde? On se hieno kala. Yes! Joo. Lop vaan. Tässäkin on aika hyvin virtaa. Ja jees. Rock and roll! Oh yeah!
Ottiko? Joo. Viimeisiä aamuja ruvetaan pikkuhiljaa viemään. Ollaan Rakaajan väleissä ja lähdetään yhdelle salaiselle Spring Creekille tamppaamaan pitkäksi päiväksi. Tavoitteena on, että 9 aikaa ollaan aloittelemassa kalastusta ja opetellaan ehkä siinä 7-8 aikaa illalla. Ja tavoitteena on nyt lopulta saada se 10-paunainen vähintään siivan päähän. Niitä varmasti tullaan näkemään, mutta se, että saanko niitä rannalle asti, niin remains to be seen. Missi! Päivä käyntiin. Oi! Aika hyvä aloitus tänne pikkupurolle. Metriä ja eka kala. Ei jumalauta, ei se mahoittanut Mikon haaviin.
Oho! Mikäs pullalohi sieltä tuli? Oikein pullalohi, saatana. Tankkiat on käynyt kylässä. Jumalauta. Kunnon steelheadi. Vittu mikä lohi. Joo. Tällainen pieni pullalohi kävi rouhimassa. 71 senttiä. Toiseksi viimeinen kalastuspäivä alkamassa Uuden-Seelannin reissulla. Ollaan samassa laaksossa kuin eilenkin. Mennään toiselle salaiselle purolle. Eilen saatiin nautiskella illalla lämmintä kaljaa ja viintä. Tänään ei. Meillä on pieni stash. Jos ei kalaa saada, niin saadaan ainakin viileitä kuohuviiniä ja olutta ja kokista. Mutta eiköhän me sieltä joku kisukin löydetä. About tuolta. No niin. Toinen sellainen puro, sen kun lähestyy. Ylityspaikkaa jouduttiin pikkusen hakemaan, niin kuin tosta näkee reittiä. Ei mennyt aivan suoraviivaisesti. Mutta Isonjoen yli päästiin ja ei tosta ole kuin pari sata metriä hilpottelua ja ollaan kristallin kirkkaalla Spring Creekillä. Joo. Ei siinä edes ole. Oi, siluksi hyytynyt tohon. Siluksi on se. Voi vittu, joutunko auto. Nyt otetaan jokeen. Nyt tulee kyllä vettä sisään. Uutta vauhtia. Tulee vähän lisää vauhtia. Ei vittu käsittämätöntä. Vetääkö se vetää sieltä tuosta? Varmaan tuosta lempaa jo. Päästy. Vesi näyttää kohtuullisen kirkkaalta, läpinäkyvältä. Kaloja ei näy vielä, mutta tuossa ensimmäisen mutkan takana sillä ensimmäinen otta möllöttää. Katsotaan miten käy. Ei kelvannut pinturi, mutta nymfi haki. Kappas. Kato, se isompi tulee. Se otti. Ei vittu, se oli hieno. Ei saatana. Tuli pikkasen kaukaa. Ihan vähän. Tuossa voi kysyä, että mitä täällä tapaa. Kato, toinen lähti seuraa sitä. Joo. Se on se haavi. Aika hyviä tommosia lyhypaikkoja. Vahingoilosta nauroa jälleen kerran. Elää kuule hattele, kun hamppa perkistyy. Kakkossalainen puro toimii. 71 senttiä kirjolohta. Tommosesta glassipoolista. Ei olisi ikinä uskonut. Kirjolohti tuli hakemaan varmaan sen 10 metriä nymfiä, kun yritin toista kalaa koukuttaa. Mutta tää oli ahneempia ja nälkäisempiä.
siitä vaan kiinni tarttu ja jopa rannallekin tuli. Very nice. Oho. No joo, ei se elämä ihan hirveän paljon paremmin voisi olla. 70 senttistä kirjonlohta parina päivänä putkeen ja keli suosii ja helvetin nättejä paikkoja löytyy. Vielä kun saa sen kylmän kaljan, niin ai että. No mutta, sun rukouksiin voi olla vastattu. Mitäs meillä on täällä? Jumalauta! Täällähän on kylmää kaljaa. Ei voi olla. Mahdollista. Ei voisi siis olla parempi. Verkon saasi auki. Vielä kun olisi avaajakin. Mm. Ja sen mä kierrän korkille. Noin. Ei se voi olla parempi.